Katsottavassa näytti, että tämä tulee köymään ylitse, mutta hienosti hän kyllä stretsaa ja pitää tuon voltit suorana ja tekee toiseen ja kohdalla. Hän kyllä tekee tämän erittäin mallikkaasti ja vaiheesti noissa kierteissä. Se on todella loistavaa. 2-6-2. Most probably the winners tonight, but of course I cannot say the official results yet, but that's the current situation. Yeah!